Moikka! Tänään grillataan kapanossi vartaita ja perunasalaattia. Ja makkara on se, mitä me usein tuohon varastikkuun laitetaan ja grillataan. Tänään yksi versio siitä. Tehdään sitten perunasalaatin kastike. Ja jos ajattelee, minkälaista perunasalaattia mä itse kesällä syön, niin tää on hyvin tyypillinen siitä. Että keitettyä perunaa, mitä ehkä jäänytkin jostain, niin sitä käytetään sitten hyödyksi. Laitetaan vähän oliiviöljyä. Sen jälkeen vähän omenamehua. Sitten sinappia, joka saostaa samalla vähän tätä kastiketta. Vähän valkosipulia. Omenavinietikkaa. Pikkasen suolaa ja pippuria. Ja sitten kevyt sekoitus. Noin. Ja sitten tänne lisätään perunat, maustekurkut, nippusipuli ja sitten ihan vaan kevyesti nostellaan niin, että tätä kastike maustaa nämä kaikki ainekset. Ja tämä saa maustua vaikka tunnin kaksikin, aina parempaa siitä tulee. Ja tällä aikaa, kun tämä maustuu, lähdetään sitten kasaamaan näitä vartaita. Eli nyt tehdään makkaravarrastikkuja sitten, ja me käytän nyt tällaista chilillä maustettua makkaraa, että pieni potku löytyy sieltä. Näitähän voi sitten vähän erilaisia makkaroita hyödyntää, että tämmöinen chilillä maustettu makkara maistuu hyvältä. Sitten tää laitetaan vähän ananasta, pekonia. Se vähän maustaa tätä lisää, ja sen jälkeen taas sitten makkaraa. Ja tämä nyt voi sitten jokainen varioida oman mielensä mukaan, mutta tämä kaikki aineksi, jotka tänne nyt on valittuna, kestää hyvin lämpöä. Ja ehkä tärkein asia kuitenkin on se, että tikku muistetaan liottaa hyvin, että se ei pala tuolla grillissä. Ja nyt sitten vartaat grilliin. Perunat on lautasella ja nyt nostetaan vartaat sitten täältä esille. Tässä grillien kanssa kannattaa olla varovainen, kun tosi kuumia. Ihan tuolta päästä vaan nopeasti kiinni, ettei tule mitään vahinkoja. Perjantai kunniaksi. Chilillä maustetut makkarat on grillattu ja hyvä perunasalaatti. Maanantaina jatketaan grillaushommia. Siihen saakka, moikka!